päässyt jatkoon? En päässyt. No mitä siinä? Sanaa, tuo pitää oikein hyvin, mutta sävelkäs olisi toivomisen varaa. En päässyt jatkoon. Asko olisi päästänä mut jatkoon, mut Jone ja Niina ei. Kiitos. Kasvaadin liikaa, kiitos, enkä itseäni kestä selvin päin. Et semmoisen erisiä vaan lähettää tuontoyhtiölle, että nostakaa yläikäriä, että mäkin vaan taas mukaan seuraavana vuonna. Okei, kiitos. Hei hei. Tervetuloa Sami Vappumies Hokkanen! Valitettavasti ikäraja ei pystytä enää muuttamaan ja näin on sitten jätettävä haikeat jäähyvästit, mutta tässä on kuitenkin kukkakimppu ja tämmönen mikä tää on, pysty sinne takareunalle muistuttamaan ansiokkaista koelauluista. Kiitoksia Sami. Minä olen todella otettavassa saamastani palkinnosta. Tämä tuli minä suurena yrityksenä, olisin tietämättä, miten kasvanut kuvitellaan, että mut palkittais. Mut kyllä mä omasta mielestäni olin ilman muuta tämän tuota kauden verikkäin persoona, joten omasta mielestäni täysin ansainnut tämän palkinnon. Kyllä! Onnea vielä kerran Sami! Ja pienen katkon jälkeen meidän huomisen finaalin taistelun parille arvotaan heidän esiintymisjärjestyksensä jäähallin lavalla. Ja tällä lavalla nähdään tänään vielä Hanna Pakarinen.